Ja morjesta taas ja tervetuloa takaisin Tomb Raiderin pariin. Ja nyt me aloittelemme taas pelaamaan ja tässäkin näkyy, että vasta 10% pelistä tehty. Ja tämä edelleen tallennus tehtiin 18.15 eilen. Ja kello on nyt 8.04, päivä on 12.3. Ja tästä jatketaan. Eli jos nyt on 10% sadasta, niin ollaan me aika alussa vielä. Keskimäärin jotkut tuolla heittelevät, että peli kestäisi 16-20 tuntia varmaan normaalilla, jos kaikki etsii, kaikki aarteet ja muut. Ja sitten ne sanat mukaan lyhkäiseksi peliksi, mutta enpä nyt tiedä, niin jäätiin nyt tähän kohtaan, että saako vähän kiipeillä seinillä, mutta ensiksi mennään taas nuotiolle ja nyt kumminkin halusin vaan vaihtaa tätä asustetta. Mä en oikein pidä tosta liivistä. Vähän tollanen turhan peittävä. Katsotaan mitä muuta näillä on. Katsotaan nyt tää näyttö. Jotenkin toi takki oli vähän, tai maastotakki oli vähän tylsä näköinen. Tää on vähän enemmän katuskottava. Pidetään tätä jonkin aikaa. Mä en tiedä, nähdään voiko sitä kirvestä käyttää tai mikä ihmeen hakkuu nyt onko aseena. En yhtään tiedä mitä tässä tapahtuu, en ole luntanut enkä tule lunttaamaankaan. Katsotaan nyt ehkä joku muu pelaa tätä jälkeenpäin, mitä hän tekee. Miten tämä sitten toimii? Okei, ei tarvitse pitää äksään pohjassa. Okei. Tää vaan tulta tuosta, mutta minä sitä nyt halua. Okei. Pitää taas harjoitella vähän miten tämä onnistuu. Mikään ei varmaan pitäisi sinne mennä, varmaan tänne juu. Tälläkin miten se voi tonkkaan loikata ja ottaa kiinni. Noin. Ihan siinä vielä oli, varmaan pitää kiipeillä vielä lisää, mutta jää nähtäväksi. Taas tämmönen lentokone ja hylky. Jep, tästä lisää. Nää alusta yksiköt on niin hausko. Onneksi nää on ihan paljon helpompi, mitä mä aikaisemmin katsellut. En tuu varmaan tuskin koskaan pelaa muita raidereita. Tää riittää mulle vallan mainiosti. Ha? Oi! Vitto! Eli tässä kumminkin piti tehdä tuo. Okei, mutta se oli sitten vasta tosta. Jota mä osasin taas arvioida, että mikä tää vähän maa hyvä. He. Oho. Okei, saatiin jokin uusi hauta kartalle. Tässä pitää varmaankin luolaan kohta mennä. Luolat on niin hauska. Nekin on aika ikäviä. Onneksi nää luolaset on tässä aika lyhkäisiä. Ainakin tähän asti ovat olleet, että kun tästä tosta mennään jotenkin jännästi. Vai? Jep, kyllä vain. Mennään tänne tunneleihin. Eikä tää se sudan. Se susiluola taas. Tuntuu, että se sama paikka. Ja jos tänne pitäisi taas mennä, niin tää tuntuu turhalta pyörimiseltä. Miksi samoihin paikkoihin pitäisi uudelleen mennä? Katsotaan nyt. Luulen kyllä, että ei täällä enää mitään tee. Jep. Nää kuolleita eläimiä. Joo, mä tiesin, mä tsekkasin. Tiedän, jos täällä olisi jotain aarteita. Eipä täydetty mitään nyt enää ollu. Tässä visi se susi hyökkäs kimppu. Mä taisin, että oli tää kohta, mutta ei tuu nyt, kun se tehtiin jo.
Okei, elikkä sit varmaan tosta nauhasta ois pitänyt jatkaa vai? Ja niin se ois ollu varmaan se paluureitti takaisin, kun mä vaan loikin sille oudosti. Mä luulen. Mä en tiedä, kun tähän ois tarvinnut tulla. Okei, joo. Tää ois varmaan ollut se reitti takaisin. Lyhty. Tuntuu taas mä teen ihan väärin ja kaikki. Täällä pitäis olla. Minne on pitää mennä? Näyttää kyllä tänne. Jaa. Mitäs tälle, jos tuossa on toi lentokone jutska. Mä en oo katossa. Joo, oi. Okei, tonne. Täälläkin me ollaan oltu jo, mutta... En tiedä. Usein tunnen, että ehkä... Okei. Mutta toi sama kohti taas. Olis pitänyt tosta jatkaa. Mutta tietenkin. Kaikkea huomata. Kiipeen nyt. No, tästä pääsee. Noin. Okei. No niin. No, mitäs nytten? Okei, okay, mä ei tossa jotain. Ui. Hartu. Oh. Okei, okay, access saattaa tulla kiinni kun luokka. What? Nothing. There's no one up here. They never make it up this far. Tämähän meni hyvin. Ei. Tää nyt lataa. Jousi pysyy käyttä. Ei! Yeah. Selvittiin taas. Joo, mun pitää harjoitella oikeesti tätä hiippailua. Mä oon huono tossa vielä. Varsinkin eskin pistoolissa käyttö. Mä ajattelin, että se äänenvaimenni olisi jotain auttanut, mutta ei nyt oikein. Tiedä, onko sinne se äänenvaimenninta. Luutetaan. Saatiin salvakepisteitä. Hui, se osu heti. Siitäkin vähän lisää pisteitä. Tämä kaveri. Numbers. Some kind of coordinates. Tää sitä GPS juttuja. Mitäs nyt? Tää taas kiivetä. Puthapar tässä. Jaha, kulta tarvitsee. Oi ai, se tuli suolas. Jaha, oi! Oh! Ups. Se oli vähän liian nopea eteenminen. Eikä tiputti. Tänne.
Noin. Mä äskenkin menin. Yritin hypätä tonne, mutta jotenkin kontrollit meni vähän sekaisin. Ehkä mä käytän tää pistooli vähän turhan kovaa, niin luulen, että tää nyt on parempi, mutta muutenkin tää ei oo ollut parempi. Pitää olla äänetön, yrittää olla tässä, missä tää tulta. Tääksä pohjaa, niin se tarttuu kiinni. Noin. Sitten mä opin tätä kiipeily tässä. Täältä löytyy, mitä tää nyt junnaa, tallennus. On hyvä juttu. Moikka! Slow motion. Wow. Tää nyt oli aika arvattavissa. Lara, are you there? Reyes, did you find Sam? We're still on her trail. I'm going to try and send an SOS from an old radio tower up here. Any tips? Hey, Lara. You're gonna need to find the communications console. It'll look like a bunch of old switchboards. Okay. I'll let you know when I find it. Ehkä radiotorniin pitää päästä. Hän sanottiin aikaisemminkin. Osun nyt tähän. Ui, sepäs lähellä. Jousia, panoksia. Jaa, saan mäkin tätä tulta. Yritän nyt. Kukkuu, kurkista. Oho, ohi meni. Älkää kuollu. Oi. Joo, ei oikein suju multa tää ammuskelu nyt yhtä. Mä en tiedä, jos näinpä se liian lähellä tulee varmaan kuikattaa niin eventti. Elikkä sit taas rämpytellään nappeja. Okei, luutaillaan. Okei, mä saisin asepäivityksen, päästään nuotiolle. No, tästä vedän tulta. Pitääkö täällä jotain? Pitään tarvikkeet. Ei, mutta tietenkin pisteet, jos ei muuta. Mitäs nytten? Mitähän kylä raunioille voi. Niin, minullakin. Tätä innoittavaa kohta taas tapahtuu. Oho, siinä on nuotio. Leiripaikka taas. Joo, näitä leirejä tulee koko aika. Ehkä tää etenee tällä tavalla nuotiosta nuotiolle. Ihmettyi kameraa ehjäänä. Veden kestävä superkamera. Lähdetään jökkimään.